vaan harrastuskone, että lapsuuden haave tällainen pikkumoto ollut. No vähän sama juttu mullakin. Mä haaveilen, että joku päivä olisi myöskin tämmöinen. Osaatko Toni kertoa, miltä vuodelta kone on? Se on vuodelta 88. Omia mettiäkö sä hoidattelet? Joo, vähäiseen käyttöön, että energiapuuta Joo. pätkitään mitä pätkitään. Joo. Lähinnä mettähoitoa. Hoitoa. Niin kuin, että pysyisi mettät kunnossa. Joo. Joo. No kyllä niitä kieltämättä aika paljon samanlaisia tarinoita kuulee. Loisteputket, mutta videolla saattaa vähän vilkkua. Ei haittaa. Lapualla me ollaan tämmösen mikä 701 Valmetin ääressä. Aika harvinainen kone, mutta ihan uskomattoman näköinen. Pieni ja näppärä. Pirttisen Toni hallissa. Tässä on kaikki jo suurin piirtein asenneltu, viimeisiä asennuksia, motopääventtiileitä ja muuta vaille, niin käydään kone nopeasti lävitte ja sitten katsotaan, saadaanko se käyntiin. Kahvat on jo laitettu, piuhat on kauniisti vedelty ja näköjään näyttö on siinä kahvan vieressä. Tässä on tosiaan sähkökaappi vielä auki. Näissä piuhoissa on varmaan nuo ajotietoa, turvakytkintä, pumppujen ohjaus. Ne vielä kytketään tässä päivän mittaan. Venttiili näyttää olevan Danfossin venttiili, pahamaineinen PV32, eikö se ole? Juu. Joo, melkoinen murheenkryyni. Niin, mutta niiden kanssa nyt... Ei, kyllähän Danfossin venttiili on hyvä silloin, kun se toimii. Ja kyllähän se sit toimii, kun laittaa sen kuntoon. Sitten Lokmaxin koura. Ei mitään vajua, se on niin vanha, että onko se tyyppiä olemassa. Joku vanha Lokmaxin koura, kauniiksi värjätty. Onko ne... Onko ne kumityynyllä Se on tuossa? kumijousitettu. Juu. Varsin kivat. Siellä meillä on venttiilit vielä johdottamatta. Varsin kiva isäntävehjä. Pikkunäppä. Niin. Toivottavasti täällä menee sähkökaapeli tässä letkussa. Mennyt, joo. On sen näköinen, että painetta se ei välttämättä näe. Vanha jakorasiakin tuolla. Joo. Siellä on vähän varalla kieppi. Varsin fiksua. Ja niin me taidettiin puhelimessa puhuakin, että syyttä suotta siihen liitintä laittaa nyt kun koko kaapelin uusii, niin suotta sitä tässä vaiheessa liitintä siihen laittaa. Varaa on hyvä jättää. Ja sitten jos tarvitsee kaapelia uusia, niin todennäköisesti se varmaan täällä kouran päässä on, mistä sitä tarvii uusia, niin siinä vaiheessa tuohon voi sitten laittaa liitintä. Kyllä. Mitä vähemmän liittimiä, niin sitä vaikeampi huoltaa, mutta sitä vähemmän myös vikantuvia asioita. Jos valossa aikaan päästäisiin ulos pyörittämään. Onko meillä jotakin testipuita tai muuta? Otetaan tuosta pihapuita. No niin, lippusalko ensimmäisenä. Joo. Joo. Niin saadaan nuo mitalle ajot sun muut laitettua kerralla kuntoon. Venttiilin kansi meni kiinni. Sähkökeskukseen kaikki kytkennät hytistä ja sitten tuonne on motopäähän kytketty kouramoduulin piuhat kiinni. Niin nyt on ensimmäinen testikäyttö, käytetään virtoja päälle ja katsotaan miten meidän käy. Niin, meidän ohjaus oli tälle erilliselle pikkuvivulle. Itse asiassa kytkettiin ihan suotta ajotieto tuonne. Ei me ajotietoa oltaisi tarvittu ollenkaan, kun ohjaus tuli tälle erilliselle vivulle. Oisit sanonut. Mä en muistanut. Semmosta se on. Virta-avaimesta varmaan menee virrat. Joo, varovasti. Yksi napsu vain. Ja kuormaajalle on tuohon laitettu ylimääräinen katkaisija, josta menee saman katkaisijan kautta menee virrat kuormaimen ohjaukseen sekä mittalaitteelle, mutta mittalaite on oman sulakkeensa takana. Katsotaan. Hei! Valot tuli. Noin. Sitten... Oho, oikosulkuja. Onko niin, että mä oon laittanut tänne väärät asetukset näille? Se on nyt Danfossin venttiili, niin meidän pitää kertoa järjestelmään, että ne pitää olla Danfossin venttiilit nämä kaikki. No kyllähän tänne on laitettu... Minkä takia se piippasi oikosulkua? Oikosulku. Jotain on nyt kytketty väärin. Rotaattori. Oikosulku. Niin, ihan sama mitä liikettä mä teen, niin...
enää ei teekään. Hörppäisikö se niin paljon virtaa tuo Danfossin venttiili, että heti ensimmäisellä käyttökerralla se piippasi? Kokeillaan huvikseen. Otetaan virrat pois. Laitetaan takaisin. Ei mitään. Naksu kuuluu venttiilipöydältä. Tuo pitää tarkistaa vielä, että mitä tuo teki. Mutta oliko tuo ohjaus pitää naputella sillä, että se on pelkästään tuolla pikkuvivulla, eikä ole että se ei vaadi ajotietoa. Joo. Joo, nyt pitää laittaa video pois, kun käynnistetään konetta ja liikkeitä ohjataan. No Danfossin venttiilit kun tuppaa olemaan semmosia, että siellä kun on piuhat väärässä järjestyksessä, niin se lähtee aina täydellä vauhdilla johonkin suuntaan. On niin hienossa hallissa ollaan nyt, että sitä ei passaa tehdä. Tähän väliin semmonen vielä pieni lisäys, että se syy, miksi kouran tiltti ei toiminut, niin sehän ratkesi. Sitten seuraavana päivänä Toni oli ottanut sylinteri irti ja siinähän oli ihan melkoinen patti siinä sylinterin putken kyljessä. Mäntäkin oli ottanut siinä osumaan, että ei ihme, että se ei meinannut toimia tuossa. Moneen kertaan mä siinä koneen ääressä vielä mittasin, että niinku tupla varmisti oikein, että kyllä sinne keloille virtaa menee ja sen pitäisi toimia. Että osasikin vähän sillä veikata, että hydrauliikassahan se vika siellä on ja niinhän se sieltä löytyikin. Ei sitä ole hyvää korjaamalla saa, että uutta sylinteriähän se siihen vaatii. Mut semmoista näiden vanhojen koneiden kanssa tää on. Takaisin videon pariin. Miehet heti mykäksi. Joo. Miehet menee mykäksi heti kun kamera laitetaan päälle. Nyt on testi käytetty pikkusen, niin saatiin kuormea liikkumaan. Yhdessä Danfossin lohkossa ohjattiin lohkoa propona, vaikka se oli on-off. Tämä puomin tyvitiltti, kelkka, miksi sitä haluaa sanoakaan. Niin se muutettiin tosiaan on-off-ohjatuksi, kun propo-lohkoja ohjataan ihan eri tavalla kuin on-off-lohkoja. Propo-lohkoja ohjataan jännitteillä ja on-off-lohkoja virroilla, niin siellä pitää olla eri asetukset. Ja rastataan kovasti nyt kouraa, vähän suojakoteloita ja muuta, mitä nyt pystytään laittamaan, niin päästään jatkamaan sitten testikäyttöön ulkosalle. Puomin noston venttiili vähän jännittää. Se tulee alas kuin kivi, vaikka se propoventtiili on, niin ei tunnu olevan minkäänlaista tuntumaa siihen. Niin se voi olla, että vielä vaihdetaan sähköpääty siihen uuteen. Niitä tuppaa menemään noissa Danfosseissa myöskin. Toivotaan, että se olisi nyt säätökysymys, mutta ihan hirveästi ei vielä ehditty sitä testaamaan, niin katsotaan. 255,5 oli pöllin pituus. Katsotaanpa sitten minkälainen vaikka se on. Ja sitten jos me aletaan syöttämään, niin 252 se sanoi nyt tohon pituudeksi, kun mä naputtelin sitä vähän lyhyemmäksi. Tähän 30 ja siitä poikki, niin sit voidaan käydä seuraava mittaamassa sitten minkälainen se on, mutta ehkä meidän ei nyt vielä tarvitse. Uipsista! Näyttää kuitenkin pituusmitta-anturi toimivan. Joo, on se ei se välttämättä 3 metrinen tullut, mutta lähellä se on. Eiks niin? On se ehkä vähän pitää kuin noin 255. Ja sitten... Mulla oli syviä koivuja oikealla, jos siinä. Joo, mieluummin tehdään niitä, kun ei johtaa suojakoppaan. Niin... Joo. Mikä otet? Nuo isot tuosta. Isot? Meinaatko? Aika jännä. En tiedä uskallaan. Saako kaataa tonne pöllikasan päälle? Tai se kaatuu kyllä tonne vasemmalle paremmin. No, vasemmalle, eikö se hyvin mene sinne? Ei niitä tarvitse tyvästä poikki saa. Joo, otetaan tuo toinen haara siitä. Ai, tuolta. Hyvä suoritus. Hyvillä. Ja sitten mulla on nyt tuolla se edellinen 30 pitkä energiapölli tehtynä. Niin mä voin askellusnappulaa painaa, niin se tekee samanlaisen. Lähtee tekemään. Hänen mielestään se on 30. Kyllä meidän mitta taitaa vielä vähän heittää. On se vähän vajaa. Mutta
kanssa samalta ohjauksen, niin takaterä ottaa kiinni, sitä ei saa kevennettyä. No, semmoista elämää on. Saa sen sinne väkisi vielä. Noin. Ja siitä. Syötöasetukset vähän hakuisessa, otetaan tuolta vähän pikkusäätöjä. Vieläkin säädetään syöttöä, että menee tehokkaammin tavoitemittaan. Noin. No, antaa mennä. Ja sitten kaadetaanko tuo toinen? Joo. Joo, ihan jää. Ui, lähtihän se. Kohta meillä on kyllä letkut solmussa. Syöttöön voi jo vieläkin päästä lähemmäs tuolla nopealla vauhdilla. Nyt se meni hyvin mittaansa sitten, kun päästiin tuosta oksasta läpi. Lyhyttä pölliä tulee. Pitäisikö tuo olla nyt 3:10? No niin se luulee, mutta eihän tuolla lähelläkään. Pitäisikö mun käydä nyt mittaamassa? Mittaappa tuo viimeinen, joka me tehtiin, tuo pieni risu, niin syötetään sinne uusi sen jälkeen. Minä vähän tusasin, niin ei uskalla pituusmittaa säätää, mutta kaikki puut on liian lyhyitä. Ne on 2 puolikkaita, kun yritettiin 3 metrisiä tehdä. Tai 30 tehdä. Mutta tällä silmämäärässä sanottuna kaikki on saman mittaisia, eikö se ole? Aika lailla. No sehän on meille tärkeää se, niin pituusanturi toimii. Sitten meillä kaikki toimii koneessa. Toimii. Onko tyytyväinen? Erittäin tyytyväinen. Pääsit jo... Yhtä hymyä. Pääsit yhden pöllin. Tai yhden puun kaata. Niin. Sitten mettää ja kokeilemaan ja nappulan järjestystä voi säätää ja testata ja muuta. Joo, opettelemista on. Me lähdetään kahville. Mennään kahville. Hyvä. Pistäkää kanavaa tilaukseen ja peukkua jos tykkää. Seuraava kerta.